Missä ollaan? Kurrareue. Et voi muistaa. Meisesti. Mä olin nyt kerrankin varma, että nyt on liian paha. Oikein meni. Niin. Tää on tämmönen joku vanha maatila päärakennus, missä heistä on pistänyt ylimääräiset huoneet vuokralle. Voisin kuvitella, että vaan turistisesongin kuumimpina hetkinen, koska ei tee mitenkään ammattimaiselta vaikuta. Ei tosiaan vaikuta. Ihan paska paikka. Oh. Noniin, ehittiin ajois hotellille. Tai hostellille. Nukuttiin yö ihan okosti, mutta paikka oli aika huono. Tosi likainen. Toivottavasti meillä kannattaa oli joskus edes pesty. Suihkussa oli pitki hiuksia ja muuta. Tämä nyt oli halvin, missä me oltiin, mutta silti mitä oli, 50 € yö. Vähän alle. No. Eikä siinä vielä kaikki. Yöllä alkoi pärisemään kuin hirveät pillit. No, me molemmat luultiin, että onko tämä joku Maanjäristysvaroitus, se oli mun eka ajatus. Tulivuori on tässä vieressä paljon. Ajateltiin, onko se joku tulivuori juttu. Mitäs meidän huonekaveri, tai siis viereisen huoneen kaveri luuli? Viereisen huoneen kaverin kanssa tuli ihan unessa. Mitä tapahtuu? Onko sota alkanut? Hän puhuisi myös vähän itä-eurooppalaisella aksentilla, niin voi olla, Venäjän pelko oli iskostunut sydämeen. Mutta nyt ollaan ihan hyvin kuitenkin saatu nukuttua. Niin, ja kävi siis ilmi nyt, että mikä se oli. Ai niin, se oli vaan joku onnettomuus käynyt. Kolari oli. Niin. Ja tuossa on vieressä paloasema. Niin vissiin aina kun ne lähtee liikenteeseen, niin vetää isosta pillistä. Ei mitään hirveä. No, mutta se kyllä selittää, minkä takia paikalliset ei huolestunut lainkaan. Sen takia me mentiin uudestaan nukkumaan, koska kukaan ei tullut hakemaan pois, että hei, kohta talo sortua, menkääs ulos. Tultiin Villarican lentonäytökseen. Sisäänpääsy maksoi meiltä yhteensä 3 €. Tää ei ole mikään ihan maailmanluokan lentonäytös. Lähinnä Cessnoja näkyy olevan. Ja hauska nähdä. Ainakin täällä on elävä ilmailukulttuuri. Oli kauhean läävä se eilinen paikka, niin otettiin ihan parempi, tai aika paljonkin parempi tällä kertaa. Nyt on luksus. On. Maksaa tuplasti enemmän, mutta ainakin on tuplasti parempikin. Niin, ja se, että täällä ei oikein muita ollut. Nyt on kovat piipussa.
Jerellä olisi mahdollisuus päästä isosänkyyn nukkumaan. Mä oon voittanut 2 edellistä kertaa. Nyt on 3. kerta toden sanoa. Meillä on ollut tapana pelata pieni QSP eli kivisakset, paperi, sydämi. Ja ketä saa minkäkin yössä. Ja nyt toinen saa tämmösen kunnon ison lököpedin. King size. King size. Ja Jere joutui tonne noin. Häviä ei ollut häpeänurkka tuolla ottamassa. Totuinen hetki. Niin. Tuskola. Parafiidesta. Joo. 1-0. Tästä on aika vaihtunut. Onko sä tuonne sänkyyn? Anna pelaa nyt, äläkä yritä hämätä. Ai. 2-1. 2-2. Voi perhana. I'm in your brain. No niin joo, mitä pyykiä. Noniin. 1, 2, 3. Oi! Hattutemppu. Karvat tappio odottaa tuon nurkassa. Joo. Paha Tää helppo hymyillä. Mutta tää oli jeesus sänky mulle, että mä en nauti tästä niin paljon kuin mä voisin nauttia. Aha. 3. Mene tonne nauttimaan, jos se kelpaa saatana. 3 syö putkeen jeesus sängyssä. Hyvin suunniteltu on puoliksi tehty. Meillä ei ole yksi yöksi majapaikkaa, mikä me tiedetään mitä me tehdään tänään. Syödään tässä sut sit tahmapalaa. Katsotaan. Lähdetään pois Pukonista. Isoin syy on siihen, että täältä ei löytynyt hotellia mistään. Paitsi jos olisi maksettu, kuinka se on, 500? 300 yö. Me ajetaan nyt sitten koko päivän rykäys etelään. Se on joku vanha hiihtokeskus, mihin me mennään yöksi. Ei, kyllä se on ihan toimiva hiihtokeskus, mutta nyt on kesä, niin siellä on sen takia vähän hiljasta. Eli nyt on kaikista kuumin turistisesonki ja tämä on koko valtion kuumin turistikaupunki. Kaveri hitsaa tossa Tämähän täynnä paikallisia turisteja. Ja tämän takia täällä on hirveän ruuhkaa kans koko aika. Jokainen siirtyminen ihan tuskaa. Kaikki paikat on täynnä. Niin tiedät, ravintolat kuin hotellitkin. Me siirrytään vähän vehreämmille turistimaille. Väljemmille seuduille. Väljemmille, joo. Me ollaan jo kaupungin ulkopuolella reilusti. Tässä se lentokenttä lähellä, missä oltiin airshows. Tää on aivan järkyttävää tää Vieriin Pukon ruuhkapaska. Okay. Niin me ollaan siis tultu jo yli puoli tuntia sieltä meidän kämpältä. Tää vaan liikenne seisoo edelleen. Onneksi me ollaan menossa eri suuntaan kuin tää. Kaikki on menossa sinne kaupunkiin. Illalla kaikki on mennyt pois sieltä kaupungista. Ei tässä ole mitään järkeä. Mennään johonkin vuoren päällä kököttämään, missä ei ketään muuta. Joo. Sopii paljon paremmin suomalaisille. Tai johonkin, se on varattu jo. Eipä. Tää vaan seisoo tää liikenne. Aivan. Que horrible. Chile Kehä 1. Piti oikein rillittää, että on varmasti chileläistä. Kyllä on. Punaista adrenaliini. No maistapa. Ei tää on itse asiassa aika paha. Tää ei tää paha. Tää on vähän niinku överi. Liian makee. Tää on liian makee joo, mutta ei paha. Annan 3. No mitäs makupuoli? Mitä makuja kielisi analysoi? Kuorona ja joku esanssi. Ei siinä. En mä nyt osaa enää tekee. Matka jatkuu.
jäätävä. Joo, tää on hiukan parempi nyt. Oho, ajan liian hiljaa. No, hiukan parempi nyt, mut tästä jää aika tommonen happo hampaisiin, tuntee oikein kun hampaat sulaa. Eli mitä? 3,5? 3,5 annetaan puoli lisää. On tässä verran parempaa. Sitten mä myöskin haluaisin hiukan korjata, jos mä löydesin. Joo. Tää Blitz, eiku Biltz. Täällä mä annan myös 3 ja se oli kyllä ihan väärin. Mä annan 1 korjattu. Tää oli vaan tämmöstä värjättyä lientä. Hyi. No niin herra navigaattori. Mihin tultiin perkele? Katsotaan kun lähellä me oltiin tässä kartassa. Enää tommonen pikku töpöni oltais perillä. Mut joku saamari on tehnyt kävelysilla. Joo, tässä vielä silta menee tuohon Isoltielle. Se on kävelysilta. Jos me kannetaan auto. Kyllä me oltais voitu sit mennä, mut kun siinä on vaan toi tolpat laitettu. Ehkä turistit on ennenkin oikassut tästä niin. Pikkasen ollaan väärään puolella jokkeen. No mennään tuo puoli jokkeen. Pitää vähän kiertää nyt sit vaan. No niin. Ei se kato. Ei se mitään. De nada. Annappa sit heti ensimmäiset impressiot. Mikä No, just nyt ei ole pilve sisällä. Meidän alapuolella on pilvi ja meidän yläpuolella on pilvi. Ja no, on täällä varmaan joskus parempikin keli ollut. Otettiin heti 2 yötä, niin ei tarvi arpoa sitten. Niin. Oli puoleen hintaa tää hotelli, miksiköhän? Mitä jos se onkin? Täällä on pilvet aika matalalla. Penkiltä täytyy herkkuja. Syö se. Mä tultiin tänne pilven sisään vuoren päälle, koska ei me osata chillata muuten. Täällä ei voi tehdä mitään, niin täällä on pakko chillata. Tää on siitä hyvä. Ja me ollaan kannettu tätä viiniäkin mukaan monta päivää jo. 2 euron laatuviini. Tänään ehkä tilaisuus tää siis onkin. Näitä on tärkein travel accessory. Tätä varten. Voi ei! Ostettiin 2 euron viini ja siinä ei oo kierrekorkkia. Vaan ei hätää. Täällä on travel accessory. Mikä se on? Onpas kummallisen näköinen. Onko se koristeesine? Onko se korvatulppa? Jotenkin vielä parempaa. Eikä siinä ole kaikki. Ei, näin päin. Näin päin. Wow. No. No niin. Meillä on paikallista Sauvignon Blancia viime vuoden satoa. Tämä on hieman liian lämmintä. Sen takia fyysikko keksinyt meille tämmöisen nerokkaan coolerin. Koska ulkona on sopivan vilpoista. Meillä on 2 muovipussia solmittu toisiinsa kiinni. Pistää viinipullo tänne ulos, roikkumaan muovipussiin. Toivottavasti se kestää. Ja meillä on vastapaino täällä sisäpuolella. Noin. Tässä pysyy ilman korkkia siinä pystyssä. Joo, mä pistän ton korkeutta, ettei kärpäne mene sisään. Okay. Ikkuna kiinni. Noin. Vastapaino roikuttaa sen. Ja se on sopivasti balanssissa. Viini jäähtyy ja kohta saamme herkutella sopivan lämpöistä paikallista viiniä. Volkan Via Rica maksoi ihan liikaa kiivetä. Niin me tultiin kiipeämään tulivuori Casablanca. Tää ei maksa mitään. Asutaan tuossa hotellissa tulivuoren juurella ja nyt me kiivetään. Ei tää kauhean korkea, 1950 metriä, mutta kyllä siinä on meillä ihan riittävästi hikoiltavaa. Oh. Niin ja säästetään, kuinka paljon? 120 per naama. Niin, 120 € per naama. No, katsotaan. Kyllä mä luulen, että tuoltakin hyvät näköalat.
Niin, eikä tarvitse kulkea semmoista turistijonossa. Niin, täällä ei ole ketään muuta. Ei ole kuin linnunlaulu. Joku menoksi. Ei, tää on hiihtokeskus. Kävellä alkupätkä tässä on hiihtohissit talvella. Lähdettiin juurikin tuosta äsken liikenteeseen. Rupeaa olla näköalat kohdillaan. Se on hiukan jo hikoiltu. Piti ottaa takki pois. Tuolta alkaa tulla pilviä. Mut mä luulen, että me ehditään tonne vuoren päällä katsoa maisemia ennen kuin pilvet tulee pilaa kaiken. Juu. Tuolta kurkistaa jo lumihuippu. Ei me sinne olla menossa, mutta sitä ei näkynyt tonne alemmas. Niin. Mennään katsoa, jos nähdään parempi. Tai siis saadaan parempi näköala tuohon vulkkaaniin. Täällä on jotkut tullut fillareitten kanssa. Ihan siisti reitti varmaan. Nyt löytyisi tuo vihdoin kraateri, mihin me ollaan, tai kun toi tulivuoren huippu, mihin ollaan menossa. Päästiin Kumpereen yli, että se näkyy tästä näin. Ei näytä niin helpolta reissulta, mitä me luultiin. No, ja me teetään sen takia tehdä, että olisi helppoa. Jatketaan käppäilyä. Tuliko se epätoivo? Vähän maitohappoja, se on loppupuristus. Miten niin loppu? Kato eteenpäin. Mä ainakin meinasin itku päästä. Ei mulla ole lähestytty sitä lainkaan. Olet vieläkin tuossa 10 kilometrin päässä. Mitä? Epätoivo. Sinne me mennään silti. Väkisi. Väkisi. Vaikka itku tulisi. Tai tuleekin. Ei tässä muuten tuu, mutta meidän vesi on aika... Meillä on vähän liian vähän vettä, mikä on aika amatöörivirhe. Meillä on 2 miehen tämän verran vettä koko päivä haikki. Tän pitänyt olla koko päivä. Ei pitänyt. Ystävämme Tuukka on kertonut, että mistä vaan voi juoda vettä. Eli jos mulla menee maha sekaisin, niin terveisiä Tuukalle. Jos maha ei mene sekaisin, niin silti terveisiä Tuukalle. Joka tapauksessa. Joka tapauksessa terveisiä Tuukalle. Täällä on nyt matala tätä vesi, jos vaikka saada. Aika kylmä, 0 astetta. Tosi hyvä ystäväkin. Ei maistu mitenkään pilantuneen. Vähän vaikea juoda siitä. Ehkä mä tyynyn pulloveteen. No on semmonen redundanssi, että mä en juo tätä. Nyt vähintään 50% meistä jaksaa kantaa toisen puolikkaan alas täältä puolelta. Ei tää dataläskillä sopiva homma ollenkaan. Tämmöstä ruhoa joutuu repimään tänne 2 kilometrin korkeuteen. Huhhuh.
Volkan Casablanca vallotettu. Suomi, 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 Suomi. Mä luulen, että kuka suomalainen on ehkä kiivennyt tänne aikaisemmin. Ei me Jos on, niin ilmoittautukaa. Loppu hämöttää jo. Me nähdään jo meidän hotelli. Tuolla. Siellä se on. Se 2,5 desi nestettä naamaa kohden koko päivä tulivuorikiipeilyä varten ei ollut ihan tarpeeksi. Molemmilla on kauhean jano, kauhean nälkä. Myös ruokaa meillä oli mukaan 1 nektariini ja 1 No edelleenkin luumu. Tää oli nyt 4. kerta. Ne oli luumuja, Ville. Okei, 1 luumu ja 1 semmonen välipalapatukka. Joo. Myslipatukka. Vähän nälkäkin tässä jo alkaa olemaan. Tavarat on pakattu ja lähes pois täältä Antijankasta. Joo. Tää oli mahtava paikka. Eilen kiivettiin sinne Volkan Casablancalle. Ja sieltä huipulta nähtiin kondori. Laskeutui siihen vieriseen huipulle. Joo, eeppisen iso lintu. Hirveä sai pari kuvaakin siitä. Ei nyt kauhean hyvin, niin, mutta ei ollut zoomiputki paikallaan, niin ei tullut täydellisiä kuvia, mutta ei. Kyllä siitä kondorin tunnistaa. Ja tarkastettiin netistä nyt tässä alhaalla. Se oli mikä maailman isoin maalintu. Lentokykyinen. Niin. Strutsi on ihan. Joo. Ja strutsi ei lasketa. Joo. Joo. Kyllä se aika ison näköinen olikin. Kyllä. Sitten sen lisäksi sieltä huipulta näki hienosti, no tietysti ympärillä kaikkialle, mutta josta lähes puolet mitä nähtiin oli Argentiinaa. Niin, me ei tässä tiedetty sitten siellä huipulla, että me sieltä näkee Argentiinaa, mutta sitten katsottiin kartasta, niin sehän on siinä rajalla. Niin. Hyvin näkyy. Tosi paljon kaikkia vuoria ja muuta. Kyllä se Argentiina on hienon näköinen maa. Pitää joskus mennä. Joo. Joo. Ja nyt lähdetään taas ajelemaan seuraavaa tulivuorta kohti. Mennään katsomaan Osorno tulivuorta. Joo, siellä pitäisi olla zipline ja jotain actionia. Se nähtiin eilen tosta, se on ihan näköetäisyyden päässä. Chipsejä. Oi helvetti. No hyvin. Tosi hyvin. 5 tähteä. No
Ota vielä yksi aina 3 tähteä. Herra Krytspo on päättänyt plagioida Pringleseitä. Eli tää on paikallinen Pringles vaan. Maku on mitä sanomattoman ok. 4 plus. Nyt on aito Etelä-Amerikka meininki. Nähtiin ekat alpakat. Niitä pitäisi olla aika paljonkin täällä, niistä tehdään villaa ja voi olla, että ne syökin niitä täällä. Ei ole vielä ennen tätä tullut vastaan. Täällä on myös tulivuori tuolla taustalla. Iso järvi kuohuu tossa. Hyvä meininki. Tää on Lago Yanquihue. Täällä on kalan kasvattamo. Nähtiin äsken kun ne puski jotain kamaa noihin laatikoihin ja nyt ne vietiin tonne laatikko kerrallaan tonne järvelle. En tiedä kasvattaako ne lohta täällä vai mitä ne. Ainakin savulohta siinä vieressä myytiin, että ainakin sitä. Mitäs mieltä? No sitä mieltä, että kyllä toi zipline on vaan hauskaa aina. Tosi hienoa. Ja ihan eri maasto kuin viimeksi tää oli vuoren päällä. Ja se kakkosliuku, mikä oli ihan törkeen korkea ja pitkä. Siitä pidin. Siinä ehti jopa pohdiskelemaan. Niin kuin, no ei nyt ihan elämän tarkoitus, mutta kuitenkin, että kuin hienot maisemat täällä ja kuin hauskaa se oli. 5/5. Pakko päästä pois suosittelemaan. Kyllä. Ehdottomasti voi sanoa, että suosittelee. Se on säkin pakko päästä pois suosittelemaan. Pakko päästä pois suosittelemaan ja myöskin se, että tää ei ollut kallis. Ei ole mitään rikkaiden huvia. Tämä maksoi mitä? 20? Eiku. No joo, 20, jos ei ota tuota hissiä, niin laiskat. 25 kun otti hissiä, eikö se ollut? Joo, niin 20 euroa. Niin. Halpaa hupia, hauskaa hupia.
tehty. Täällä on vähän huonossa järjestely. Täällä on tosi paljon ihmisiä. Esimerkiksi vessoja täällä ei ole ollenkaan julkisia. Yksi löytös tosta yrittäjä 5 € WC-maksu. Aika riistomeininki. Muutenkin järjestelyt tosi huonot. Porukkaa tosi paljon. Pingvit ihan kivoja, mutta muuten en kyllä tykännyt niitä arvosta. Nyt mennään syömään. No niin. Ruvettiin vähän kermaperseelle. Tää on vasta alkupala. Suojelohta ja katkarapuja ja sit jotain, mistä me ei tiedetä mitä se on. Kuulemma hyvää, mutta mitä mä maistaa. Tietysti Carmeneria lasissa. No laita suuhun, niin mä kuvasin. Vähän kummallinen tekstuuri, onko tää jotain? Jotain merielämää se. Jotain missä on lonkeroita. Onks niinku maku kohillaan nyt? On kyllä. Munkin ruoka on erinomainen, että nyt ollaan kyllä löydetty paikallinen kulinaristerien tämmönen jonkinnäköinen mekka. Koko Chilessä on tosi paljon kulkukoiria. Ja se ei ole kauhean kiva. Pieni plussa, että ne ei ole mitenkään aggressiivisia ollut missään. Ei niistä silleen ole haittaa, mutta on se vähän kurjaa silti. Ilmeisesti jotkut ruokkii niitä kotona tai niinku antaa niitä ruokaa ja sit vaan vähän niinku pitää niitä omina koirinaan tai jotain. Täällä ne juoksentelee. Hölmöilee. Ja niitä jää tosi paljon autoa alle, tosi paljon näkynyt raatoja tuolla noin. No niin, lähellä on ollut ettei mekin olla törmätty, kun ne tulee kulman takaa täysillä autotiellä. Hazardi. Matala maja. Tervetuloa Matala Majaani. No, oliko kallis hotelli? Tää on meidän halvin. Mitä se maksaa? 27 tonnia, mutta tässä nyt on sit Suomen rahassa. 40. Onko se niin paljon? Ei se niin paljon. Se piti 30 € olla. Saattaa, että sä huijasi nyt mua. Meidät huijattiin taas. Turisti on helppo höynäyttää. 40. No. Aika paskaa. Huomenta. Missä ollaan? Chiloella, saarella, ankut. Kyllä. Aika hyvä nykyään näissä. Joo, pitää mennä vaikeamman nimisiin paikkoihin. Joo. Mitä kello on? 8. Oho. Lähdetään pois. Stop loss. Finanssitermein stop loss. No. Me ei nyt panosteta tähän häviäjä hevosen enempää. Häviäjä hevosen, jonka nimi on Chiloe. Niin. Me katsottiin tämä kortti. Missä on häviäjäkortti? Meidän piti mennä Chiloen kansallispuistoon kävelemään. Siellä on kuivallakin kelillä mutaiset polut. Ja nyt tulee vettä kuin jostain. Niin. Me nyt sitten... No, silleen harmi, että tämmönen saarimesta tässä näin. Chile rannikolla olisi ollut ihan kiva varmaan vähän tutkia enemmän. Mut näitten tää turistikaupunki oli aika surkea, tai siis erittäin surkea. Joo. Ja sitä saa vettä koko ajan täysiin. Ja nyt meillä on enemmän aikaa muualla. Ei kärvistellä täällä sateessa. Lähdetään pois. Kyllä, pois. Mihin me ollaan ryhdytty? Ollaan myös kräftäämään
Rafting oli mahtavaa. Oikein harmittaa, meillä on aikaisemmin käyty missään räftäämässä, vaikka sitä nyt sit on kyllä tarjolla aika monessa paikassa. Ja sit itse meidän veneessä oli kanssa hyvä yhteishenki. Ja oli aika kansainvälinen tunnelma. Joo. Siinä oli no, me oltiin siinä takana. Meidän se, ei coachi vaan se guide oli australialainen. Hän oli Cairnsista kotoisin. Ja sit siinä keskellä oli Brasiliasta pari kaveri Riosta. Se oli tullut vähän jotain karnevaalijuttuja tänne puuhailemaan. Ja sit siellä ihan etumaisena oli Jorge, mikä on nykyään amerikkalainen, mutta alun perin täältä kotoisin. Ja sit hänen poikas asui edelleen Chilessä. Ja sitten ne oli yhteistä lomaa viettivät siinä kahdestaan. Chilo oli vaan meitä vastaan. Siellä satoi vettä ja oli jotenkin huono vipa. Mä en tiedä mikä siinä oli. Siellä oli huono tunnelma. Siellä oli huono feng shui. Joo. Ja sitten aamu kun siellä satoi vettä, niin päätettiin lähteä pois. Ja se on mahtavaa. Aurinko paistaa. Päästiin tekemään hieno action juttu. Vähän tänään ja kaikki. Niin, ja rafting. Pakko päästä pois suosittelee. Kyllä suosittelee, ehdottomasti. Se olisi voinut olla leimiä, mutta toi oli just kiva ja sopiva. Mahtavaa. Voi olla, että sitä voi Suomessakin tehdä. Niin, pitäis kokeilla jossain varmaan. Sube el corazón, te enseño tu mirar sin palabras. A la noche del suplico que nos